Hei vaan ja tervetuloa ystäväiseni. Tervetuloa Royal Lifewayn videokanavalle. Nöyrimmästi täytyy sanoa kiitos kaikille ystäville, jotka olette sieltä YouTuben kautta laittaneet mulle viestiä. Ja on saanut paljon rohkaisua teidän sanoistanne, että nämä opetukset on teidän sydäntänne eheyttäneet ja ennen kaikkea se, että se on mun suurin sydämeni ilo, että te olette tullut näkemään yhä enemmän Isää Jumalaa sellaisena kuin hän on. Että tuntea Jumala, se on mun sydämeni niin kuin suurin ilo. Ja ystäväni, jos sinä oot yhdenkin videon kautta saanut ilmestystietoa siitä, miten hyvä hän on, miten hyvä Jumala meillä on, niin silloin mä olen todella onnellinen. Ja tämä kanava on saavuttanut sitä, mitä sen tarkoituskin on ollut olla. Tiedätkö, mitä se Jeesus kantoi sydämessään? Millainen hän oli? Sana sanoo, että hän kantoi armoa ja totuutta. Ja se armo tulee monesti sen meidän rikkinäisyyden kautta, mutta ei meidän tarvitse jäädä siihen rikkinäisyyteen. Tietynlaiset ajanjaksot kuuluu meidän elämään Jumala on viisas Jumala ja kaikki valtias Jumala ja hän on niin kuin järjestyksen Jumala. Ja mulle oli aivan mahtava ilmestys tässä tämän vuoden aikana 2025 käydä isin kanssa läpi nyt Nehemian portteja, jossa hän avasi, että tämä aikakausien ketju ei ole mikään niin kuin sattumien summa, vaan se on tietynlainen sykli, joka kiertää siellä Raamatussa niin kuin Nehemian porttien aikakausia. Ne on aikakausia, ne on voiteluita, ne on niin kuin, jokainen portti on eri niminen, eri voitelu, eri tarkoituksella. Ja me olemme käyneet jotain siellä jo YouTube-videon puolella läpikin niistä porteista, mutta nyt tämä on saatavina ihan kokonaisena kirjana. Ja puolet tästä kirjasta on ihan profetallista ilmestystä, minkä Jumala on antanut juuri tätä aikakautta varten. Sä tulet löytämään tästä portit-kirjasta itsesi tietyn portin niin kuin aikakaudesta, missä sä tällä hetkelläkin elät. Ja jos koet, että niin kuin haluat löytää oman kutsusi, oman suuntasi ja oman paikkasi Jumalan aikajanalla, niin tämä kirja ei ole teoriaa, vaan se on hengellinen kartta. Ja sä voit täältä kartalta kyllä löytää itsesi. Ja pyydä Pyhä Henki osoittamaan se, missä vaiheessa elämää sinä siinä omassa syklissäsi olet eheytymässä ja missä vaiheessa kutsua sinä olet kasvamassa. Ja kartta auttaa todella sinua tunnistamaan, missä ajassa sinä kuljet, mikä portti nyt on elämässä avoinna, mikä portti on seuraavaksi tulossa ja mihin Jumala kutsuu sinua juuri nyt tässä ajassa ja hetkessä. Ja ne portit avautuu meidän sydämissämme ensin. Sitten ne avautuvat meidän perheessämme ja sen jälkeen ne avautuvat myös Suomen kansassa, joten se on ihan mahtavaa nähdä, miten mahtavassa aikakaudessa me elämme. Kun Jumala avasi 12. päivä 11. 2025 kauniin portin, niin se avasi profeetallisen aikakauden Suomessa. Ja olemme saaneet jo palautetta ja maistaa sitä, miten mahtavalla tavalla Jumala on jo avannut profeetallisuutta Suomessa ja niitä hiljaisuuteen kätkettyjä huulia on avautunut ja on saanut kuulla rohkaisua sieltä jo kentältä, mikä on aivan mahtavaa. Me ollaan yhdessä tässä mukana. Me olemme yhdessä suomalaisia. Me olemme yhdessä niin kuin haluamassa, janoamassa Jumalaa enemmän. Ja tämä on kutsu astua ajassa oikeasta portista, ei kiireellä, ei pakottaen, vaan Pyhän Hengen johdatuksessa. Ja jos tämä puhuttelee sinua, jos tunnet, että jokin on sinunkin elämässä nyt siirtymässä ja vanhaa ei enää kanna, tämä kirja on silloin
sinulle.